Ryhmän urheilutalolla 18.9.2010 lauantai-iltana. Ottelin äsken ammattilaisdebyyttini Ukrainan Olga Denisenkoa vastaan. Ottelu päättyi tekniseen tyrmäykseen ensimmäisen erän aikana ja mun voittoa. Aloittelin ottelua rauhassa ja lähdin rakentamaan sitä omaa peliä ja omaa, mitä oli suunniteltu, että tehdään. Tiesin, että tytöllä on potkunyrkkeilytausta, joten varmasti potkii paljon ja on hyvä siinä omassa jutussaan. Osasin jonkun verran varoa niitä potkuja ja sitten lyödä vastaan. Päästiin häkkiin vasten niin kuin oli tarkoituskin ja siitä sitten mattoa. Päättyi kaardiin ja kaardista lähdin sitten ohittamaan rauhassa hakemaan omaa juttua. Pääsin half-kaardiin ja half-kaardin kautta sitten mounttiin ja mountista ei enää mitään muuta kuin ground and poundiin ja tuomarikeskeytykseen saakka. Nyt on Fight-festivaali-aikaa 4 viikkoa. Siellä olisi tarkoitus otella seuraava ottelu. Muutama päivä menee huilailles ja tunteet purkaes ottelun jälkeen, mutta sen jälkeen aloitetaan taas treenaamaan kovaa ja valmistautumaan seuraavaan otteluun. Ja toivottavasti siellä lopputulos on aika lailla samanlainen.